Kirjallisuuden tutkijat on esittäneet tämmöisen kiinnostavan väitteen tai hypoteesin, että 1800-luvulla, jolloin tämmöinen salapoliisiromaani syntyi, ensinnäkin se oli miesten laji, kaikki salapoliisit on miehiä. Tässä on Annikki Nissinen ja tässä on muuten hirveästi naisia ja miehiä aika paljon vähemmän. Voidaan keskustella kohta tästä sukupuolijakaumasta. Ja sitten tämän dekkarikirjallisuuden tämmöisen kekseliään, älykkään, oivaltavan, sankarillisen salapoliisin myötä sitten voimistui tämmöinen koko länsimainen yksilömyytti, että niin kun meillä on lahjakkaita ihmisiä ja sitten ne nousee sieltä. Ja nythän meidän koko maailma on täynnä sitä, että me ajatellaan vain yksilöitä yksilöinä ja mitataan heidän lahjakkaita. Elämähän syntyy oikeastaan yhteistyöstä ja me ollaan kaikki niin kuin tässä samassa veneessä ja yksi ihminen ei ole koskaan yksinään lahjakas, vaan aina sen yhteisönsä mukana voisi ajatella. Mutta puhutaan tästä Annikki Nissisestä. Sulla on siis naishahmo tässä, eikä niin kuin odotuksen mukaista olisi, että nerokkaat salapoliisit on miehiä. Miten tämä sukupuoli ja naisen kirjoittaminen tässä, mistä sä keksit Annikki Nissisen? Kysytään näin. Annikki Nissinen on, mulla oli ensin Helmi Arlova, muutama Helmi Orlovasta ja poliisi. Ja sitten mä työnsin poliisit pois, siellä oli miehiä, sen takia, että mä en tunne poliisimaailmaa ja se tuntui epämiellyttävältä. Ja sitten Helmi ei pärjännyt yksin, tarvittiin jotain muuta. Ja mä mietin erilaisia vaihtoehtoja ja sitten tarkoitus oli, että Annikki Nissinen avaa kertomuksen, aloittaa sen. Mutta ne, jotka tuntee Annikki Nissistä, ne ymmärtää, että jos Annikki pääsee yhdelle sivulle kirjaan, niin kyllä se on viimeiselle sivulle asti. Eli Annikki tuli jäädäkseen. Romaanista sanotaan, ja tämä on kirjailija Matti Pulkkisen kuvaus, että romaani on niin kuin syöppösika, että se syö kaiken mitä se näkee ja sitten se käyttää sen hyväkseen. Ja romaanikirjailija kaikesta näkee ihmisiä, niiden maneereja, puhetapoja ja muuta. Mistä sä oot ottanut Annikki Nissisen puhetavan ja vähän tämän tämmöisen hössömäisen toimintatavan? Entäs Helmi Arlovan, mistä päin? Mä luulin, että se on Orlova, anteeksi. Arlova on oikein. Arlova, niin Helmi Arlovan olemuksen ja murteen. Mistä sä oot ne ottanut? No se oli helppoa. Siihen mulla on suoraan niin kuin about-esikuva. Eli kun sukulainen tuli 2000-luvun alussa Suomeen ja meni tekniikkafirmaan koulutettu ihminen, mutta sieltä hän aloitti ja sitten mä kyselin, että no millainen paikka se on, paljon siellä on ihmisiä töissä ja muuta, niin ja sitten meni ihan puihin ja sanoi, että en minä voi kertoa, että minä olen allekirjoittanut salassapitosopimuksen. Eli silloin niin tajus, että kun tulee toisesta todellisuudesta, Neuvostoliiton taustasta esimerkiksi, niin ei todellakaan voi tietää, missä meidän yhteiskunnassa ja todellisuudessa menee raja. Mikä joku salassapitosopimus, sehän kuulostaa niin kuin ihan hirvittävän vaaralliselta, kun niin kuin ilman salassapitosopimuksiakin voi käydä köpelösti. Eli Helmi on sieltä, mutta mitä kysyt jotain lisää? Niin mä kysyin, että mistä sä oot löytänyt näiden ihmisten puhetapoja, Annikin, ja mistä Annikki tuli? Mä luulen, että Annikki, niin kun mä alan kirjoittaa jostain ihmisestä, niin mä lähden fiiliksestä ihmisestä luultavasti. Ja sitten mä kirjoitan jotain, sitten mä huomasin, että Annikista tuli tällainen, tai jotenkin sit se on niin kuin jostain hyvin pienestä, ja sitten mä oon tyytyväinen siihen, mikä se fiilis siitä on, ja sitten mä alan rakentaa sitä, ja muutenkin niin, kun mä kuvaan ihmisiä tai kerron niiden toiminnasta, niin mä menen jotenkin niiden nahan sisään. Ja tossa niin mä oon yrittänyt kuvata, jos niin kuin Annikin nahoista käsin, ja sitten taas toisaalta Helmin. Eli miltä todellisuus näyttäytyy niiden vinkkelistä ja miten ne reagoi ja toimii.